On sanottu, että näiden sitoutumattomien antiautoritaaristen, uusradikaalisten, kulttuurianarkistien taide on hiukan epäilyttävää. Että nämä muusat ovat hiukan outoa aineesta kaikki tyyni. Noora, Noora! Sinä olet nainen, tiedät hyvin mitä ajattelen tällaisista asioista. Ei velkoja, ei lainaa! Lainalla ja velalla rakennettuun kotiin tulee aina jotain epävapaata ja rumaakin. Mä joudun menee takaisin sitten Rosikseen. Me katso vähän perkeleen lyhkäseen etelän rokua. Ei ne varmaan kunnon rokua ennen nähnytkään. Neljän tuulen hatun pääsee siellä tuijotteli. Niille tuomari pamautti mulle sitten tuomio. Yeah. Joo, 1500 sakkoa. Ja sitten 800 vielä niinku se jätkät sitä hampaasta ja sitten sen nenästä ja kivusta ja säädin. Joo. Mä sanon, että perkele mä tommosia rahoja rupeen maksaa. 800. Saatana, siellä on 1,5 volkaa ja levarin päälle. Minä tarvitsen kuria. Miksi? Päässäni on liikaa ajatuksia, haluan päästä niistä eroon. Nytkin se on täynnä niitä vai? Ei tällä hetkellä. Minun pitää saada totella. Syödä, nukkua ja totella siinä kaikki. Mutta siinä minä olin, sanoi Iha. Ei kai hän tahallaan, sanoi Puh. Hän on pomppivainen, sanoi Nasu. Ei hän voi sille mitään. Minkä takia sä oikeastaan näyttelit? Mä en muuten tiedä. Sitä paitsi mä en muuten näyttele. Aktion исполнит одной из ролей в фильме Матти Пеллонпää. Жизнь великого русского писателя Максима Горького была очень веселая. Моя жизнь тоже. Yksi mun ystäväni on sanonut, että ammattitaito on sitä, että se ei näy. Eli että se teknisesti ammattilaisena, jos sä oot ammattilainen, niin sä teet millimetrityötä joka kuvassa. Sille, että jos on mahdollista, että kuvataan kronologisessa järjestyksessä, niin sitten totta kai se kasvaa kuvausten mukaan. Ja sitten lopussa niin kun sä joudut jättää sen tyypin. Tulee semmoinen fiilis, että mitenköhän se nyt pärjää ilman mua.